Aasian kanssa. Joka paikassa on sitä metsäsuunnitelmaa. Mennään, hop hop. Ja onneksi mä puhun saman kielen, kun mä olen myös espanjassa. Mä voin kuvitella. Mä oon sanonut hänelle nimellä kerran, että mä olisin ollut suomalainen tai joku erilainen opas. Ei ne varmasti ne vie sulle päättyneitä 2 kilometriä ajalla. Mennä. Oi. Siellä on. Mennä. Hyvä. Joo, hyvä. Minä vaan. Nuori koira eteen. No, mitä kopetella vähän. What do you think? Yeah. We have something. Yeah. Mä käyn vähän oikaisen, se on siellä niin suora. Joo. Okei. Mä laitan tuohon kiinni. Joo, että me Ei lähdetään. Joo, tää on hyvä, kun täällä on vielä niitä puita. Oh yeah, that's nice. We also put like white. Oops. Okay, we need to go out. No, just a Ette lähde second. siitä. Ah, okay. We have to put order there because we are a little bit excited.